No niin, hyvää päivää kaikki ja tervetuloa Pupupuudon Nerdnokkauksen pariin. Tää kone tässä on Megalodon, joka on mun kaverin uusi tykkipelikone. Sillä mun kaverilla oli entuudesta jo aikas mainio kone, Ledifantti, joka oli ostettu Jimsiltä ja päivitetty moneen kertaan ite. Mutta siinä alkoi olemaan kaikenlaista pientä ongelmaa, joten se päätettiin pistää palasiksi ja hankkia upo uusi kone, joka on nyt tää tässä. Tän koneen sisältä löytyy aivan järjetön määrä tuulettimia, nimittäin yhteensä 15 kappaletta, jos lasketaan mukaan näyttiksen ja Power Supplen tuulettimet. Johtokaukselta kuitenkin säästyttiin, sillä tän kopan 9 tuuletinta on Lianlin uusinta Unifan V2-sarjaa, jotka voi linkittää todella kätevästi peräkkäin. Siis se juman kautta mäkin haluan näitä tuulettimia. Yhdellä johdolla nää kaikki, ja näitä siis vielä enemmänkin vaan jonoa. Siis oikeesti aivan mahtava systeemi. Se teki tämän koneen cable managementista oikeesti aika mukavaa. Noiden kaikkien tuulettimien tarjoama ilmavirta tulee kuitenkin todellakin tarpeeseen, sillä tämän koneen näyttiksenä hyrrää absoluuttinen kaunotarjahirviö, elikkä Asusin ROG RTX 4090. Tää on aivan järjettömän kokone. Siis ei tässä oo mitään järkeä. Tää 490, 1390 näyttää ihan pikkulelulta. Tätä näyttistä paremmaksi ei pääse tällä hetkellä. Ja se kaipaskin kaverikseen erittäin biisti virtalähteen. Joten me napattiin mukaan pieni mutta pippurinen Asusin 1000-wattinen Platinum möhkö. Joo, mä nimesin se itse. Se on möhkö. Ja tyylikkyydestä pitää huolen Cable Modin custom kaapelit, jotka tuo tänne oikein kivaa väriä. Ja koska me ei haluttu tästä koneesta ihan täyttä uunia, niin me valittiin prossuksi Ryzen 97900, joka tarjoaa silti aika uskomaton tehoa, mutta todella vähän siellä virran käytöllä. Ja nyt joku varmasti miettii, että miksei X3D-prossu, ja syy siihen on se, että näitä osia ostettu jo jonkun aikaa varastoon, ja me ostettiin niitä ennen, kun ne oli julkaistu. Prossun kylkeen nopea Kingston Fury DDR5 muistia, totta kai valkoteemainen Asusin emulevy, ja pää SSD:ksi PCIe Gen 4 M.2. Ei voi valittaa. Ja tosta edellisestä Ledifantti-koneestakin selvisi pari osaa tähän mukaan, nimittäin toi prossujäähy ja sitten pari tommosta hitaampaa M.2. Bröm, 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 bröm. Bröm, bröm. Hieno mopo on, juu. Ja vikana osana ei saa unohtaa koppaa, joka on Lianlin O11 Dynamic Mini. Jos tää koko on mini, niin mini ITX on sit joku nano, pico, mikro, käppi. Tää nimittäin ei oo mikään pieni koppa. Rakentaminen tähän koppaan oli suurimmaksi osaksi oikein mukavaa ja helppoa, mutta totta kai siinäkin omat ongelmansa oli. Ainakin selitys mininimelle tuli aika nopeasti esille. Näytti niin isolta kopalta, mutta ihan nanokokoinen tässä kohtaa. Se on vähemmän tilaa kuin mini ITX-kopassa. On tää työmaa. Ja sama juttu oli myös tossa emulevin virtakaapelissa. Siinä sai muuten pikkasen leikkiä, että se mahtuisi tuolta tuulettimien välistä. Hetkinen. Eihän tää edes oo RGB-liitin. Brrr. Epic fail. Niin totta kai se on tuolla ylhäällä, eli tää on ihan väärässä paikasta johto. Piti irrottaa noin kattotuulettimet, että mä pääsin väliaikaisesti tänne kiristään nää emolevyn ruuvit. Mut noin. Eipä tossa koneessa muuten mitään erikoista ollut. Todella helppokäyttöinen, kunhan vaan osat olisi ollut vähän järkevämmän kokoisia, eikä noita isoimpia, mitä markkinoilta löytyy. Oikeesti, yksi isoimmista coolereista ja sit tietysti yksi isoimmista näyttiksistä. Mut nyt kun tää on tullut tutuksi, niin pistetäänpä testaten. Mikä ihme tää on? Seven. Seten? Siis...
Anime BIOS. Mäkin haluun tämmöseen. Ihan mukava tommonen 500 fps. Perus Minecraftille oikein hyvä. Mutta näyttikö sen käyttö jossain 40%? Ei hurja. Oho, murokriipperi. Hups. 1000 fpsn kriipperi siinä. Noniin. Varsin nopeasti tajusi, että jos tämmösen koneen rakentaa modaamatonta mineen varten, niin ei kyllä hirveesti saa rahoilleen vastinetta. Aika kytkeä shaderit täysille. Tämän kanssa voisi oikeesti jopa nauttunullisesti pelata 4K shaderit täysillä. Moi villageri. Onks teillä siellä joku bileet? Joo, privaatti aikaa teille. Hyvää päivän jatkoa. On muuten aikamoinen coilvine. Siis varmaan äänekkäin coilvine, minkä on kuullut mistään koneesta. Siis tää valittaa ihan järjettömästi. Nyt tää tulee kuolemaan. Fortti. Täysin maksimiasetuksilla. Portti tarjoaa nykyään Nanite- ja Lumen-asetusten kanssa ihan uskomattoman nättiä graffaa, mutta FPS kyllä kärsii reilusti, joka ei ole näin nopeatempoissa pelissä mun mielestä hyvä juttu. Enkä, että on vaikea pelata näin Love FPS. Ei tämmösiä oo tottunut. Vaikee osua sulki. Miekkailija saa. Ja poltan itteni. Jo nätin näkönen. Mut ei hirveen mukavaa pelattavaa. Kokeile jotain muita asetuksia. Kun noi uudet turpoasetukset jätti pois, mutta piti peli muuten maksilla, pelikokemuksesta tuli oikein mainio. You need a shit bucket. Kaka ympäri. Ei oo näin hauskaa. Mä kuvan tätä siis 3. 3 yöllä, juu. Paras aika kuvata näitä. 3 aamuyöstä. Tähän toimii siis oikein mainosti. Tää on tosi vakaa 80 fps ollut koko ajan. Maksimiasetukset 4K. Täysin pelattavaa. Tää on kyllä hämmentävän tehokas kone oikeesti. Eikä toi näytti siis oo 100%. Nyt on aika kokeilla frame generationia. Holy damn, tää vaan niinku... Kylläpäs muuttiutui. Tää on hyvä, kuten menee tää ääni ihan väärässä kohdassa ja tehokkain kone sulle, mitä saa tällä hetkellä. Tää pelki ei toimi kunnolla. Welcome to Night City. Yes, yes. Siis nyt on kyllä pakko sanoa, että mä oon oikeesti todella positiivisesti yllättynyt tästä DLS 3.0 kuvageneraatio toiminnosta. Mä oletin, että tässä on tosi paljon artefakteja niin kuin telkkareissa, jotka generoi kuvia sinne väliin, mut tää ei oo ollenkaan hullumpi. Näin hyvällä kuvanlaadulla, 4K:na, yli 120 fps. Huhhuh, tässä on muuten top tier pelikokemus. No, niin hyvä kuin Cyberpunk sallii. Muutama juttu noissa tuloksissa jäi kyllä mietityttämään. Nimittäin toi virtasyöppönäyttys pysyi kyllä viileänä, mutta kaikki se tuottama lämpö ilmeisesti nousi suoraan tuohon prossujäähyyn, joka takia prossun lämmöt sitten taas yllätti täysin. Ja samalla testatessa huomasi nopeasti, että 4090 löytyy niin hiivatusti potkua, että X3D-prossusta olisi huomattavaa hyötyä. Eli luultavasti tää kone tulee saamaan tulevaisuudessa vesijäähyn, sekä kun seuraava Ryzen-generaatio julkaistaan, niin ehkäpä sieltä sitten uuden X3D-prossun. Noniin. Ja näin Megalodon pääsi kotiinsa. Ja niin kuin aina ennenkin, mä en taaskaan ehtinyt viettää paljon aikaa tän koneen kanssa. Mutta hemmetin tehokas sitä tuli, ja tää mun kaverin jätti Ultrawide on aika komea kapistus sen rinnalla.
Ai joo, mun piti näyttää vielä tämmönen ekstra juttu, että mä siis rakensin just 4,5 tonnin arvoisen koneen käyttäen kuvaustelineenä puolikkaita vessapaperirullia. Ei tässä muuta. Kiitos, kun katsoitte Nörttinurkkausan. Tavataan seuraavien osien parissa. Siihen asti se olis. Moro!